Moi kaikki! Mut kysellään jatkuvasti, että mitä yli 100-kilonen voisi pukea päällensä kesällä? Ja kesähän onkin tämmönen vaatteisiin panostajan kulta-aika, koska kerrankin pystyy oikein kunnolla esittelemään niitä vaatteita, että mitä kaikkea ihanaa sieltä vaatekaapista löytyy, eikä vaan pyöriä siinä vanhassa pompassa, millä mennään kaikki talvet tuolla. Mut tässä olisi mun 3 vinkkiä kesäpukeutumiseen yli 100-kilosille. Listan 3. sijalle poimin kesähatun. Koska siis kesällä on tosi tärkeää suojata pää. Päälaen kautta esimerkiksi haihtuu tosi paljon nestettä. Ja samaten jos on jotain pientä alkavaa pälveä tai jotain muuta, niin päänahka palaa tosi herkästi. Me muistetaan tämä asia yleensä lasten kanssa, mutta yli 100-kilosilta tämä unohtuu jatkuvasti. Itse mä suosin lippistä. Erittäin tyylikäs. Suojaa silmiä, suojaa päänahkaa. Yli 100-kilosille siis ehdottomasti hattu päähän kesällä. Listan 2. sijalla on hame. Hame on aivan upea kesävaate sen takia, että sehän hengittää ihanasti. Pääsee paikat tuulettumaan ja on muutenkin kiva olo. Itse suosin pituuden suhteen ihan tämmöistä nilkkamittasta tai sitten tämmöistä minimekkoa ja oikeastaan kaikkea siltä väliltä. Mitä lyhyempi hame tai läpikuultavampi kangas, niin sen varmemmin sieltä paistaa läpi aina välillä myös pikkuhousut. Ja sehän on tietysti tilanteesta riippuen joko todella huono asia tai sitten se voi olla myös erinomaisen hyvä juttu. Yli 100-kiloisten kesän pukeutumisvinkkilistan kärki siellä on ehdottomasti toppi. Toppeja on erimallisia. On tuubitoppeja, joissa ei ole ollenkaan olkaimia. On spagettiolkaimisia toppeja, missä on ihan vaan tämmöiset narut. Ja esimerkiksi halterneck-toppeja, joissa toppi sidotaan niskan takaa kiinni. Oikean topin valintaa määrittelee oikeastaan eniten se, että saako olkapäällä näkyä rintaliivien olkaimia vai ei. Toppihan käytetään usein kesän kuumimpina päivinä, eli oikeastaan semmoisena hellepäivinä, jolloin yli 100-kilosten on erityisen tärkeää muistaa levittää aurinkorasvaa dekolteen alueille ja myös olkapäille, jotta vältytään ikäviltä palamisilta. Tässä oli mun pukeutumisvinkit kesään yli 100-kilosille. Laita ihmeessä omastonne alle tai jaa ne hashtagillä Jenny Plus. Oikein nautinnollista kesää kaikille!